Terveyden ja hyvinvoinnin THL-laitoksen ylilääkäri Otto Helveen mukaan pakkorokottaminen saattaisi lisätä ihmisten kriittistä suhtautumista rokottamiseen. Keskustan kansanedustaja Mikko Kärnä väläytti pakkorokottamisen mahdollisuutta Suomessa. MTV:n uutisaamussa kysyttiin THL:n Helveen näkemyksiä, tulisiko Suomessa ottaa pakkorokotukset käyttöön. Helveen mukaan pakkorokottamisen osalta olisi syytä miettiä pakon vaikutusta ja pakkokeinojen hyödyllisyyttä kokonaisuutena. Hän sanoo, että suurin osa suomalaisista haluaa rokotteen. Pieni osa ei halua rokotetta omista syistään, mutta kolmantena ryhmänä ovat vielä ihmiset, jotka miettivät rokotteen ottamista. Helveen mukaan pakkorokottaminen saattaisi muuttaa kolmatta ryhmää kriittisemmäksi rokotteita kohtaan. Ryhmä, joka pohtii vielä rokotteen ottamista, saattaa muuttua vielä kriittisemmäksi rokotteen ottamista kohtaan. Helve toteaa, vielä rokotetta miettivillä ihmisillä saattaa olla epäluuloja rokotteen turvallisuudesta, sillä koronarokote on suhteellisen uusi. THL:n Helveen mukaan koronarokote on kuitenkin ensimmäinen rokote, joka on kehitetty valtavan globaalin valvonnan alla. Hänen mukaansa rokote on turvallinen. Toisaalta koskaan ei voida poissulkea vaihtoehtoa, että rokotteesta tulisi jonkinlaisia haittavaikutuksia myöhemmin. Tällaisista ei kuitenkaan ole näyttöä. Thank you.